tehty sisäreikä. Aha, voi näyttää. On varmaan mammuttaa. Joo. Joo. Ja minkä ikäinen koira? 3,5. Minkä se on se olosuhteessa? Niitä. On toinen, tämmönen samanrotinen. Se tulee tämän jälkeen. Tuolla aamu. Okei. Oikein vielä loppuun käteen. Mä pääsin siitä ihan olen kauheasti kiinnostunut, mulla on ystävä, mutta se on kasvukoiraa, mutta en ole päässyt selville vielä. Se riippuu ehkä tilanteesta. Mutta jos on jotain semmoista jännittäviä juttuja, niin pitää ei se muuten mene Joo, se vaikuttaa sen käyttäytymiseen. Joo, tällä lailla otetaan sitä suoraa. Joo, Tämä on tehty sillä tavalla, että antaa kyllä nuoremman ottaa leluja. Mä en tiedä, mitä se voisi saattaa näin. Mutta sitä ei ole semmoinen viihdyt väittää. Onko se harrastunut sitä koko ajan? No, uutena vuotena mulle niin kauheaa ei ole mitään muuta. Onko sulla ollut jotain ongelmia sen kanssa? Ei sen käsittelyssä tai jotain? Ei ole. Mä en tiedä, että se on jotain huonoa. Ei. Käsittelyssä. 4 vuotta se ei. No tää on aika väistäväkattoinen kyllä, että kyllä nuhun siis näin. Joo. Seiso siinä paikalla, kun pidät saluttumaan tässä. Terve! Missä hukko? Neiti, Hepi. Ihan totta. Monta ei ole tarvittanut. Siitä on otettu sepellä, että se on käsissä vielä pidä. Milloin ehjää? Kun pidät ihan kiinni ja jos se kiristyy, niin anna kiristyä, se vaan tekee koiraa. Voi kyllä sanoa, että se pitäisi olla toi paksupit näille, mutta Noniin. Päästä vaan. me nähtiin kyllä. Kyllä mitä se on. Me nähtiin tuohon kelkkaan.